Nyt lähdetään seuraavalle seikkailulle ilmakuvina. Kohteeksi valikoitui tällä kertaa vanha kylpylähotelli Eden. No, ei me sinne Edeniin mennä, mutta me lähdetään kumminkin selvittää, että mikä tää kävelytie on, joka lähtee tuon vanhan kylpylähotellin takaa keskelle metsää. Pysy kanavalla, niin saat vastaukset näihin kysymyksiin. Siellä on muutamakin asia, mitä kaikki ei edes tiedä. Tänään mä oon ottanut asiaksi, että mä paljastan nämä salaisuudet teille. Tässä ilmakuvia aikana klikkaa mun kanava seurantaa ja laita tykkäys. Tällä tavalla mulla on huomattavasti enemmän resursseja tehdä ilmakuvia ja henkeä salpaavaa matskua teille tilaajille. Mutta nyt palataan tälle tutkimusretkelle. Aikani seurasin tätä tien kulkua ja se tuntui vaan jatkuvan tuonne eteenpäin. Tämä tie mutkittelee serpentiinimäisesti tuonne metsän keskelle tuota merenrannan vierusta. Ja jos yhtään luontoihmisiä oot, niin täällä pääsee jo vähän rauhoittumaan tuosta kaupungin hälinästä. Sitten yhtäkkiä tuossa horisontissa alkoi näkymään tällainen kävelysilta. Mä jäin siihen vähäksi aikaa kahtelemaan tuota veden liplatusta ja oli aika tuulinen päivä, joten oli välillä myös vähän haasteita tuon ilmakuvaamisen kanssa. Mutta koska äiti ei kasvattanut musta luovuttajaa, niin mä jatkoin tätä seikkailua kohti päämäärää. Ja siellä alkoi häämöttämäänkin tällainen notskipaikka. Tää on hienolla paikalla tässä meren läheisyydessä. Kannattaa tosiaan ottaa omat polttopuut mukaan, niitä ei ollut tuossa mestoilla, mutta tokihan jokainen oma elämänsä seikkailija tuolta metsästä saa risut ja männynkävyt kerättyä ja tehtyä sellaisen alkukantaisen, maskuliinisen tai feminiinisen nuotion. Ja tuossa on tosiaan katoksellinen pöytä, että jos alkaa vähän vettä ripsimään, niin pääsee myös sateen suojaan. Siinä kun liian hetken aikaa sitä leiriä pitänyt, niin sitten oli taas aika jatkaa seuraavaan osoitteeseen. Ja tää tulisi olemaan aika mielenkiintoinen paikka. Eli koko ajan on nyt tässä matka-aikana seurattu tätä samaa polkua syvemmälle tuonne mehtää. Tuossa kävelytie oikealla puolella alkoi sitten yhtäkkiä tulla tällaista aitausta. Ja ihmetteli, että mitä ihmettä, että onko täällä niinku joku farmi olemassa, mistä mä en tiedä. Ja vaikka itse sanonkin, niin kyllä tuo ilmakuvaus, kun mennään tuonne puitten yläpuolelle, niin jotenkin aina saa aivan eri perspektiivin niinku siihen paikkaan, missä sä oot. Jotenkin niin puhuttelevaa ja rauhoittavaa tää luonto. Sitten yhtäkkiä mä bongasin tuolta metsän reunasta tuolla se aukioalueen, missä oli jonkun näköinen torni. Hei, kyllähän se nyt selittyy, että miksi täällä oli sitä aitaakin. Tuolla oli lammaslauma, eli täällä on jonkun lampaat käyskentelemässä näin kesäaikaan laitumella. Aivan supersiistiä. Lampaat ei ollut samaa mieltä drone-kuvauksesta mun kanssa, eli ne piti tätä dronea kovaäänisenä kapistuksena, tällaisena uhkana ennen kuin mahdollisuutena, joten montaa seuraajaa mä en heistä saanut mun tilille. Eli kyseessähän on Rantakurvin lintutorni, ja tää oli nyt se mesta, minkä mä halusin teille näyttää. Tästä tornista pystyy kieltämättä aika hyvin pitkänokkaisten kokouksia seuraamaan. Oot sitten ornitologi tai haet vaan aidan vierestä turpaterapiaa, niin tää on kyllä sellainen rauhoittava mesta, mikä kannattaa ehdottomasti tsekata. Eli yhteenvetona saatiin yksi uusi notskipaikka, aivan perhana rauhoittava metsäreitti sekä törkeän siisti lintutorni. Kiva kun jaksoit katsoa videon tänne asti. Laita vielä kommentteihin, ootko käynyt näissä mestoissa vai tuliko tää ihan puun takaa tää tieto, että Oulusta löytyy tällaisiakin mestoja. Tää seikkailu alkaa olla purkissa. Mutta älkää jättäkö niitä lierihattuja ne turhan pitkäksi aikaa naulaa, koska me palataan seuraavan videon parissa aivan tuota pikaa. Siihen asti, ciao!